Jaksais vähän. Jessi-videoita oli kyselty paljon. Koitetaan joka viikko julkaista nyt yksi tämmönen video, missä käytäis heittämässä paikallisiin radoille. Aina joka video eri rata. Pistä kommentti alas, että mihin radalla sä haluisit, että me mennään seuraavaksi. Joonatan ottaa hyvää klippiä ja koitetaan saada semmonen katsojaystävällinen video. Kisaillaan siis keskenään noista backtageista ja tehdään parhaamme tietenkään. Ei mitään ihan pro-statuksen pelaajia olla, mutta koitetaan myös semmosia pelaajia sit jossain kohtaa saada mukaan videoille. Tavoitteena olisi tietty kiertää mahdollisimman paljon ratoja ja pääsi sitten näkemään erilaisia ratoja ja sitten kertoo vähän mielipiteen ja kannattaako niihin mennä käymään. Jos tämmönen kontentti kiinnostaa, niin pistä tykkäys ja käy kommentoimassa, että mihin radalla tullaan seuraavaksi. Hyvän näkön. Nice! Vaikea peli. Joo. Mannu vielä mun mielestä. Pelataanko tonne niinku hiekalasti, mikä tuolla? Missä näkyy hiekkaa? No tuolla tommonen harmaa, tuolla ihan päässä. Eikö siinä menee tie, että se kääntyy varmaan tosta isolta kiveltä. Ja jos sä missaat mandon, niin se menee dropparille, elikkä tiiäks mun pitää ryhkästä joku kämmen tonne. Tää on nyt varmaan pituudelta ihan ok. Juu, eikä missannu mandoa kyllä. No mä tähtän tohon kiveen. Kyllä. Mä luotan nyt siihen. Hyvän näköinen. Eli on vähän liian korkea. Ja missä sulla on? Tossa. Tämähän on aivan ilkeä. No mut en mä tiedä, onko tässä muutenkaan. Mut kyllähän me aika sviitis ollaan itse asiassa. Mä ajattelin, että näytti jotenkin, että me ollaan paljon lyhyempänä. Tässä on sulla. Niin tästä pystyy pelaamaan ton lätäkö yli. Mä ehkä leijappaan tohon lätäkö eteen. No mitä mä heitän tonne? Tai mä heitän semmosen ylikääntävä. Sit ongitaan loppupäivä sitä sieltä. Losu. Kato. Hyvän näkön. Ei niinku vahingossakaan osu tohon. Vähän jäi ujoksi. Tää on nyt, nää on nyt semmosia niinku, mä muistan, että ihan järjettömiä väyliä. Siis ne menee niinku ässällä tolleen. Tässäkin pitää osua tohon sviittiin vaan. Mä lähden vaan toivoa, että se feidaa tolle kivasti. Se on aika hyvä. Onks tosta niinku... Se saattaa olla ehkä pitkä, mä en oo ihan varma. Mut kun en no, ihan niin muista, niin. Tiiäks toikin voi olla hyvä. Joo, toi on täykky. Toi on ehkä helpolla pörriä. Kävi vähän mut tuuri. Voi olla, että mä muistan väärin. Linjan kanssa. Oliko se lyhyt? Pitkä. Hyvä kiekko toi. Se on hyvä kiekko kyllä. Obsidianin fragmentti. Meitä on reenattu kiekko myymälässä. Se on toi, kun on noin iso käsi, niin aina 30. Joka väylä. Vähän tämmösiä tehohallintaongelmia. Niin. Koitan vaan tappaa sitä tonne oikealle. Koitan jotain MD-vitosta silleen, että flexais tonne. Se on aika hyvä. Mies.
Älä osu. Yes. No toi on hyvä. Toi on oikeesti hyvä. Ei väkkärillä kauheasti parempaa tohon voi tehdä. Terve. Aika hyvä. Ei. Vähän erilaisia väylät, mitä ratakartat näyttää. Mut. Mä otin Outti Femma. Mulla tuli bogi. No, kuvaappas se Holy Bunny tohon. Niin. Joo, meikä voitti tosiaan tän kakkostäkin. Jos haluatte kisalle näistä backtäkeistä, niin liittykää kkdg.fi. Joo, eli tosiaan semmonen oli nyt Mynämäen kierros. Itse pelasin oman tason nähden ihan hyvän kierroksen ja Jerellä nyt meni puttien takia vähän tulokset, miten meni. Ei ollut sen isompaa kommenttia antaa, käytiin heittää se just tohon. Ja mitä Joonata? Mukava rata, alku oli semmosia vähän avoimempia väyliä ja sitten oli kyllä tiukkoja mettäpillejä ja haastava rata, mut ehkä muutamia vähän semmosia, no pari on ihan ne tulos. Niin se on. Niin, et ihan kyllä suosittelen, jos asuu tosta lähellä. En ehkä lähtisi nyt ihan hirveän kaukaa niinku tonne nimenomaan ajaa, mut siinä on sitten taas lähelläkin muit hyviä ratoja, mitä voi käydä samalla. Et pääs kuitenkin heittää pitkälle ja sit tarkasti, et ite tykkäsi, oliks Joonatanille jotain mielipidettä? Rata niinku selvästi oli vaikea. Kyllä oli semmoinen fiilis, että itse pitää käydä heittämään, mutta kun just kuvasin, niin ei pysty keskittyä heittämiseen ja kuvaamiseen samaan aikaan, niin mä hoidin vaan tätä kuvaushommaa. Ja toivottavasti saadaan tästä teille semmoinen miellyttävä video. Muistutuksen, tilaa kanava ja tykkää, jos oli hyvä video ja kommentoi alas, mihin tullaan seuraavaksi, niin koitetaan toteuttaa mahdollisimman paljon tässä näitä ratatoiveita. Nähdään ensi videossa. Hyvin heittoja.